Joo, hyvää päivää myöskin minun puolestani. Ilo olla täällä näkemässä näin reipas suuri joukko tämän asian ympärillä. Mä olen rakentanut oman esitykseni niin, että puhun ensin tuosta työn tarkoituksesta ja sen tavoitteista. Pyrin tarkastelemaan asiaa niiden keskeisten kirjausten pohjalta, joita tältä rajapinnalta on tehty näihin meidän ohjausvälineisiin, eli lainsäädäntöön ja suosituksiin. Pyrin myös tuomaan esiin sitä, mitkä olisivat niitä paikkoja ja keinoja, joilla näitä rajapintoja ylitetään. Aloitan ihan ensin tuosta lastensuojelun tarkoituksesta, mikä siellä lastensuojelulain ensimmäisessä pykälässä näkyy. Eli turvataan lasten, aivan kaikkien lasten, myöskin vammaisten, kehitysvammaisten lasten oikeutta turvalliseen kasvuympäristöön, tasapuoliseen monipuoliseen kehitykseen ja erityiseen suojeluun. Eli ihan viimesijassa tietenkin lastensuojelu tulee sitten kehiin sitä ennen. Kaikki muut palvelut ovat ensisijaisia ja toki tuo ensisijainen vastuu lapsen hyvinvoinnista on niillä lapsen vanhemmilla ja muilla huoltajilla. Ja tämä tietysti on se erityinen paikka pysähtyä, mikä myöskin tuonne lastensuojelulakiin on kirjattu, että kaikkien lasten ja perheiden kanssa toimivien viranomaisten on tuettava vanhempia ja huoltajia tässä heidän kasvatustehtävässään. Eli ei vain lastensuojelun tehtävä ole tämä, vaan ensisijaisesti kaikkien lasten ja perheiden kanssa toimivien. Ja samoin tuo aktiivinen velvollisuus on sinne kirjattu, että tulee pyrkiä tarjoamaan perheelle sitä tarpeellista apua riittävän varhain. Ja tulee ohjata lapsia ja perhe tarvittaessa sitten sinne lastensuojelun piiriin. Mutta vammaispalvelussakin tietysti sitten kaikki se tuki, mikä on annettavissa, esimerkiksi kuntoutusohjauksen kautta, niin on toki sitten erinomaista. Ja kuten tuossa sosiaalihuoltolakia kuulitte, niin siellähän nyt hyvin vahvasti tuodaan esiin sitä, että myöskin tätä varhaista tukea ja sitä painopisteen siirtämistä näihin yleisiin palveluihin pois sieltä lastensuojelusta, joten uusiakin keinoja tukea perheitä niin on tulossa ja kehitteillä. Jos katsoisi sitten vähän toiselta näkökulmalta tätä samaa asiaa, niin mä nostin tähän joitakin noita valtioneuvoston periaatepäätöksestä nousevia asioita. Siis siellä kehitysvammaisten henkilöiden yksilöllisen asumisen ja palvelujen turvaamisestahan annettiin vielä suhteellisen tuoreesti tämä valtioneuvoston periaatepäätös. Ja siellä on oma kohtansa vammaisten lasten oikeuksien varmistamisesta. Tuo ensimmäinen kohta, vammainen lapsi on ensisijaisesti lapsi ja hänellä on oikeus asua omien vanhempiensa kanssa, on toki nyt hyvin samansuuntainen kuin mitä siellä lastensuojelulainkin puolella puhutaan. Ja vammaisia lapsia ja perheitä tukevien palvelujen kehittämisellä korostetaan tässä periaatepäätöksessä, että tulee varmistaa myöskin tämän lapsen oikeutta siihen tavalliseen lapsuuteen ja kasvuympäristöön ja samalla turvata muiden perheenjäsenten hyvinvointi. On myöskin hyvin tärkeä kirjaus. Vaikka se lapsen oikeudet tietysti tulevat sieltä YK:n lasten oikeuksien sopimuksesta ja ne velvoittavat kaikkia viranomaisten toimintaa, ne ovat pohjalla kaikessa lainsäädännössä, mutta on varmasti hyvä näistä muistutella eri yhteyksissä. Sinne on myöskin kirjattu tuo vammaisen lapsen lähipalveluiden oikeus päivähoitoon ja opetukseen, kehitystä edistävien kuntoutuksiin ja muihin erityispalveluihin, mikä myöskin keskustelee nyt hyvin sen lastensuojelulain periaatteiden kanssa. Ja niitä toimenpiteitä, joilla varmistetaan tuo lapsen oikeuksien toteutuminen, on myöskin kirjattu tähän samaan periaatepäätöksiin. Siellä puhutaan tästä lasten mahdollisuudesta asua kotoa, sen varmistamisesta erilaisilla aputukikeinoilla, kuten kotipalvelulla. Ja tietysti nyt edelleenkin siihen sosiaalihuoltolakiin viittaan ja sen uudistukseen tämä kotipalveluidenkin osuus pitäisi monipuolistua nyt näiden muutosten myötä ja olla entistä useampien käytettävissä. Mutta kaikki palvelut, jotka perheen ja lasten käytettävissä ovat, niin ovat toki tärkeitä. Ja tänne nyt on kirjattu nuo päivähoito, koulu ja terveydenhuolto esimerkkeinä. Palvelusuunnittelu on se toinen puoli, mikä sieltä sosiaalihuoltolain puolelta nyt vahvasti tuli esiin. Ja täälläkin se jo on ollut esillä niin, että selvitetään palvelusuunnittelun lapsen ja perheen kokonaistilanne ja yksilölliset tarpeet. Ja tuo lapsen oikeus vaikuttaa on siellä ollut esillä. Tässä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelu
rakenteen uudistuksessahan on ollut muun muassa tämmöinen hyvinvoinnin ja terveyden neuvottelukunta, ihan valtakunnan neuvottelukunta, joka aikanaankin jo aikaisemmissa uudistuksen vaiheessa esitti, että erityistä huomiota on kiinnitettävä lasten, nuorten ja perheiden palvelukokonaisuuksiin ja niiden muodostamiseen. On selvää, että uudenlaista yhteistyötä tullaan tarvitsemaan tässä palvelurakenteen uudistuksessa, jossa sitten sote-palvelut järjestetään aiempaa isompina kokonaisuuksina. Se toki antaa sen mahdollisuuden miettiä nyt näitä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita uudella tavalla, enemmän vahvemmin integroituina palveluina. Mutta se myöskin tietysti on huomioitava, että nimenomaan lasten, nuorten ja perheiden käyttämistä palveluista hyvin iso osa jää sinne kuntien tuottamiksi. Sinne päivähoito- ja koulupalvelut ovat erittäin tärkeitä, mutta myöskin kolmannen sektorin järjestöjen tuottamat palvelut ovat hyvin tärkeitä tälle asiakasryhmälle. Tästä kokonaisuudesta pitää huolta, että ne palvelut eivät hajaudu entistä enemmän erilleen, vaan että todella se integraation tavoite, joka siellä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelurakenneuudistuksessa on, niin toteutuu myöskin sen sisäisen eheyden lisäksi myöskin tähän muuhun suuntaan. Ja tuo palvelusuunnitteluhan siinä nyt sitten on se asiakkaiden, yksilöiden tasolla se ihan kaikista keskeisin asia, joilla tätä kokonaisuutta voidaan varmistaa. Ja samoin tuo kirjaus, mikä tuolla aikaisemmin oli noista palveluiden saatavuudesta ja oikea-aikaisuudesta, niin on toki tähänkin uudistukseen tärkeä asia. Sitten aivan viimeinen tähän kehakseen liittyvä dia on tässä. Ja siellä myöskin on tuo kirjaus, että vammaisella lapsella ja hänen perheellään on oikeus tarpeen mukaisiin lastensuojelun palveluihin. Tämä toki olisi näin ilman tätäkin kirjausta, mutta että se on sinne katsottu tarpeelliseksi aukikirjoittaa. Tuo kehitetään perhehoitoa oli myöskin tuossa vaiheessa laitettu esiin. Tässähän, en tiedä oletteko kaikki tietoisia, mutta perhehoitolaki on nyt eduskunnan käsiteltävänä parhaillaan. Siellä valiokuntakuulemiset ovat meneillään, muun muassa tänään sosiaali- ja terveysvaliokunnassa. Sitä esitetään voimaan tulevaksi 1.4. alkaen tänä vuonna, eli samassa aikataulussa kuin sosiaalihuoltolaki, ja siinä hyvin, hyvin ripeästi nyt sitten tuo lain loppukäsittely menee. Perhehoitoon tullaan myöskin tuon lain uudistuksen myötä laativaan oma laatusuosituksensa. Sitä tehdään tämän vuoden aikana, ja sitten siis ensi vuonna on tuo odotettavissa. Mutta toki siitä ei vielä voi hirveästi sanoa, että kuinka hyvin se sitten nimenomaan, kuinka vahvasti siellä niin kuin näitä asiakasryhmiä sitten siinä suosituksessa otetaan huomioon, mutta että pyrkimys toki tämä. Hyvin tärkeä kirjaus myöskin, mitä haluaisin tässä nostaa, niin on tuo toiseksi viimeinen, eli keskeistä on turvata palvelujen jatkuvuus. Tuo lapsen perusturvallisuus ja kiintymyssuhteiden muodostuminen vaarantuu, jos häntä hoitavat työntekijät vaihtuvat usein. Tätä myöskin lastensuojelun puolelta korostetaan, että siihen pitäisi kiinnittää huomiota, että mahdollisimman eheänä säilyisivät myöskin nämä yhteydet työntekijöihin, kaikkiin niihin työntekijöiden, joita sen asiakkaan ja perheen asiassa tarvitaan. Mutta jos näitä edellä esitettyjä vähän vetäisin yhteen, niin näissä kaikissahan korostuu nyt siellä lastensuojelulaissa ja tässä kehäksen kirjauksissa ne lapsen oikeudet. Siis palvelujen tulee olla ne lapsen oikeudet huomioivia, ja yhteistyö on se, joilla palvelujen rajapinnat ylitetään. Näistä yhteistyön kysymyksistä ja lapsen oikeuksista puhutaan myös lastensuojelun laatusuosituksessa, josta nyt sitten seuraavaksi vielä kerron. Tuo Suomen ensimmäinen lastensuojelun laatusuositus annettiin viime keväänä toukokuussa. Ja se suositus on suunnattu ensisijaisesti lastensuojelupalvelujen toteuttamisen, arvioinnin ja kehittämisen sekä johtamisen tueksi kuntiin, mutta on tarkoitettu myös lapsille, nuorille ja vanhemmille, heidän läheisilleen ja muille toimijoille kertomaan niistä työstä ja sen suositelluista tavoista toimia. Tämä koko suositus löytyy meiltä sosiaali- ja terveysministeriön julkaisusarjasta viime vuodelta numerolla 4. Siihen suositukseen on aivan aluksi kirjattu nuo lastensuojelutyötä ohjaavat keskeiset eettiset periaatteet, jotka läpäisevät kaiken sen lastensuojelutyön
ja laatusuosituksen tavoitteet, joita on esitetty. Eli siellä puhutaan ihmisarvosta ja perusoikeuksista ja siitä lapsen edusta. Korostetaan sitä turvallisuutta, avoimuutta, luotettavuutta myöskin siellä yhteistyössä, oikeudenmukaisuutta. Vuorovaikutusta pidetään hyvin tärkeänä ja tietenkin ammattihenkilöstön työn laatua, mutta myöskin tuota vastuullisuutta sillä tavalla korostetaan, että erityisesti päätöksissä ja toimintakulttuureissa pitäisi aivan se keskeinen arvo olla lapsi- ja perhelähtöisyys, että tarjotaan niitä palveluita, joita oikeasti tarvitaan, ei niitä, mitä nyt sitten sattuu olemaan tarjolla, vaan ja myöskin siihen aikaan, jolloin niitä palveluita tarjotaan, niin pitää kiinnittää huomiota. Puhutaan myöskin suhteellisuusperiaatteesta, eli siitä, että tarjotaan vain sellaisia palveluita, jotka riittävät siihen, sen asiakkaan tarpeisiin vastaamaan. Eli ei tarjota liian paljon, liian esimerkiksi voimakkaita tukitoimia, jos sitten pärjätään vähemmilläkin. Ja nuo toki siinä yhteistyössä on myöskin tärkeää ottaa huomioon. Tuo varsinainen suositus jakautuu 4 osuuteen. Osallisuus on siellä aivan ensimmäinen ja tärkein. Tätä osallisuutta korosti myöskin tämän laatusuosituksen takana ollut toimiva lastensuojeluselvitysryhmä, joka sitten antoi laajemminkin esityksiä siitä, kuinka lastensuojelua tulisi Suomessa kehittää. Ja tässä suosituksessakin niin todella tuo osallisuus katsottiin aivan ensimmäiseksi keskeisimmäksi asiaksi nostaa esille. Siitä palvelujärjestelmän yhteneväisyydestä, yhteistyöstä puhutaan, osaavista ammattilaisista ja myöskin moniulotteisesta arvioinnista. Ja nämä kaikkihan nyt ovat tässä vammaispalvelujen lastensuojelun rajapinnoilla olevaa asiaa. Siihen suositukseen on koottu useita yksittäisiä suosituksia, joiden avulla tuota lasten osallisuutta ja eri tahojen yhteistyötä voidaan parantaa nykyisestään. Sisältää myöskin tämmöisiä kysymyspatteristoja, on apukysymyksiä siihen, että kuinka jokaisessa kunnassa, jokaisessa työyksikössä, työyhteisössä, jokainen työntekijäkin voi sitä omaa työtänsä arvioida, että toteutuvatko nuo suosituksen eettiset periaatteet ja nämä tavoitteet niin kuin olisi tarkoitettu. Näistä suosituksista on tehty myöskin tämmöiset, puhutaan laatujulisteista. Siellä on yksi tuommoinen, mikä näkyy tässä vasemmalla puolella oleva yhden paperin kokoinen tiivistelmä, missä aivan nuo kaikki suosituksen keskeisimmät osiot ovat ne eettiset periaatteet ja nuo 4 asiakokonaisuutta. Tämä tiivistelmä on tarkoitettu muistuttamaan noista laatusuosituksen tavoitteista. Se on helppo sieltä meidän nettisivuilta esimerkiksi poimia, tulostaa sinne oman työhuoneen seinälle ja katsoa, että toteutuvatko nämä asiat siinä omassa työssä, yhteistyössä. Mutta noita asioita on myöskin käännetty samalla tavalla yhden sivun mittaiseksi lapsen näkökulmasta, asiakkaan näkökulmasta ja työntekijän näkökulmasta. Eli 3. Tässä nyt se työntekijän näkökulma on tuo tuommoinen punapohjainen, siis tuolla oikealla puolella näkyvä juliste. Ja se asiakkaan dia en nyt tähän mahduttanut, koska otin nämä vain tähän esimerkiksi. Mutta nuo kaikki tosiaan löytyvät sieltä meidän nettisivuilta ja ne voi sieltä hakea. Näistä on myöskin pieni julistepainos meillä STM:ssä. Kun tämä on tehty myöskin yhteistyössä Kuntaliiton ja THL:n kanssa, niin myöskin THL:ltä ja Kuntaliitolta tätä pienessä määrin löytyy. Mutta vielä noita keinoja, millä voidaan sitä yhteistyötä parantaa, niin ottaisin tähän loppuun. Ja tästä suosituksesta nostaisin esiin tuon osallisuusteeman ensimmäisen kohdan. Ja siellä puhutaan suosituksessa niin, että toimitaan niin, että työntekijät ja lastensuojelun asiakkaan oleva lapsi, nuori ja muut asiakkaan osalliset, heidän välilleen syntyisi mahdollisuus siihen jatkuvaan ja luottamukselliseen vuorovaikutukseen. Se on sitä asiaa, jota korostetaan lastensuojelun puolella, että myös siellä on kiinnitettävä huomiota siihen, että asiat esitetään mahdollisimman selkokielisesti ja myöskin asiakkaan ymmärrettävällä tavalla. Myöskin silloin, jos siellä on kommunikaation pulmaa, niin pitää varmistaa se, että asiakas ymmärtää sen, että mikä on tämän työn tavoite. Ja myöskin pitää syntyä sellainen odottamus, että mitä lastensuojelusta voi, mitkä ovat ne keinot, miten voidaan auttaa. Pitää pystyä vähän miettimään sitä, että mitä siellä on mahdollisesti tulossa.
tätä voisi... Voisi sanoa, että jos asiakkaan näkökulmasta katsotaan, niin asiakkaan pitäisi aina tietää, että kuka sitä omaa asiaa hoitaa ja miten myöskin sitä tukea on mahdollista saada. Ja asiakkaan pitää pystyä olla mukana vaikuttamassa siihen, kun sitä asiakkaan tilannetta arvioidaan nimenomaan lastensuojelun yhteistyössä. Ja pitää olla myöskin mukana vaikuttamassa silloin, kun niistä työn tavoitteista ja keinoista päätetään. Lastensuojelu ei ole mikään erillinen irrake tai tämmöinen saareke, joka päättää toisten puolesta, vaan yhdessä näitä asioita hoidetaan. Työntekijöiden pitää myöskin perustella päätökset ymmärrettävästi. Ei riitä se, että vaikka se lapsen etu on siellä tärkein, niin todetaan vaan, että tämä päätös tai tämä palvelu on lapsen edun mukainen, vaan se pitää pystyä yksilöimään, miten se on lapsen edun mukainen juuri siinä yksittäisessä tilanteessa. Ja työntekijöiden pitää pystyä tiedottamaan myös oikeusturvakeinoista, että sitten tätäkin voidaan ottaa huomioon. Ja korostamme sitä, että johdon tehtävä on huolehtia siitä, että myöskin erilaiset lapset, nuoret ja perheet otetaan mukaan kehittämään palveluita. Kerätään sitä palautetta niiden palvelujen toimivuudesta ja aidosti yhdessä myöskin tehdään niitä parannuksia siihen järjestelmään silloin, kun tarvetta on. Tuosta yhteisestä palvelujärjestelmästä on tällaisia tavoitteita asetettu sinne laatusuositukseen. Esimerkiksi tuo ensimmäinen, että lastensuojelu antaa ilmoituksen tehneille viranomaistahoille tiedon siitä, että lastensuojeluilmoitus on vastaanotettu. On ajateltu niin, että se ei sitä asiakkaan asiaa, hänen tietosuojansa vaaranna, vaan että nimenomaan kysymys on siitä, että parannetaan viranomaisten niin kuin välistä tietoisuutta siitä, että kun monesti tulee palautetta lastensuojeluun näin, että esimerkiksi vammaispalveluista, jos on tehty lastensuojeluilmoitus, niin ei tiedetä, onko se varmasti tullut perille ja onko se johtanut mihinkään, niin helpotetaan sitä, että vahvistetaan, että ilmoitus on tullut vastaan ja kerrotaan, kuka on sitten myöskin sitä asiaa hoitava henkilö jatkossa, jolloin saadaan suorat työntekijöiden yhteydet luotua, jos jatkossa siihen asiaan tarvitsee palata. Mutta tuo nyt sinällään on semmoinen vähän automaattinen pienikin asia, mutta se seuraava on tietysti on käytännön yhteistyön kannalta merkittävämpää, eli että lastensuojeluilmoituksen tehnyt ammattilainen olisi siellä tarvittavassa määrin mukana siinä lapsen asian selvittämisessä, myöskin sen lastensuojelun näkökulmasta ja sen tuen tarjoamisessa. Muutkin viranomaiset, jotka tähän asiaan liittyvät, niin tulisivat voida olla mukana tuossa alkuselvittelyssä silloin, kun se on tarpeen ja hyödyllistä. Ja tässä myöskin korostetaan sitä asiakkaan omaa näkemystä, että ei kävellä hänen ylikseen ja määritellä, että ketkä kaikki siinä tulee olla mukana, vaan asiakasta kuunnellen. Mutta tietysti lastensuojelun osalta on huomioitava, että se lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä on se, jonka tehtävänä on koordinoida tuohon lastensuojeluasiaan liittyvää viranomaisyhteistyötä. Mutta tässä tehtävässään myöskin hänen täytyy huolehtia siitä, että eri viranomaiset tietävät tuon yhteistyön tarkoituksen ja tavoitteet myöskin niissä lasten ja perheiden yksilöllisissä tilanteissa, mitä juuri tässä halutaan tehdä. Ja jos tätä katsoo myöskin tuon asiakkaan näkökulmasta, mitä nämä suositukset tarkoittaisivat, niin sitä voisi kuvata näin, että ne lapsen tarpeet tulevat olla myöskin sen yhteisen työn lähtökohtana. Siellä pitää yhdessä voida arvioida ne ammattilaisten ja perheiden kanssa. Ja oikeastaan tuosta nyt ei sen enempää. Aivan viimeisenä vielä tuosta arvioinnin osuudesta. Tätä myöskin korostamme näissä suosituksissa, että se asiakkaan tilanteen arviointi pitää huolehtia siitä, että se on osa sitä lastensuojelun asiakasprosessia, mutta se tulee tehdä virkavastuulla, eli sitä ei saa ulkoistaa minnekään yksityiselle palvelutuottajalle, vaan että siitä pitää kantaa myöskin se vastuu nimenomaan sen kunnan tai jatkossa sitten sote-alueella sen kuntayhtymän. Tuo lapsi ja nuori ja hänen vanhempansa tulee kohdata tässä arvioinnissa heidän
valmiuksiaan selvitellen ja nimenomaan kokonaistilannetta huomioiden sillä tavalla, että kaikki asianomaiset ymmärtävät, miksi tuota arviointia tehdään ja miten sitä toteutetaan. Suositellaan, että myöskin lastensuojelussa työntekijät ja työyhteisöt pysähtyisivät aika ajoin arvioimaan sitä omaa työtään ja hyödyntäisivät tutkittua tietoa tässä tehtävässä. Ja tällä tavalla myöskin eri asiakasryhmien tarpeisiin niin sitä palvelutyötä ja sitä yhteistyötä pitäisi saada paremmin vietyä eteenpäin. Mutta todella tässä nyt sitten nuo laatusuosituksen keskeiset sisällöt. Korostaisin vaan sitä, että yhteistyöllä ne rajapinnat ylitetään. Se on sitä sekä siellä koko kunnan tasolla, kuntayhtymätasolla tehtävää yhteistyötä, mutta myöskin siinä yksittäisen asiakkaan asiassa tehtävää yhteistyötä. Kiitos. Kiitoksia.